Ja me vahingossa jäätiin jumiin hetkeksi alaspäin. Kuka ei nähnyt mitään, paitsi kaikki, jotka katsoo videon. Moi, mä oon Sofia ja tällä hetkellä mun sisko on riparilla. Joten tänään tulee pikkuun sen erilainen video ja myös erilainen alku. Moi, mä oon Sofia. Ja mä oon Iiris. Eli siis tässä on mun hyvä ystävä Iiris ja me ollaan nytten puuhaa maassa. Mä oon niin innoissaan, mä oon täällä joka vuosi. Ja mä oon myös niin innoissaan, koska tänä vuonna on tullut aika monta uudistusta. Niin kun mä näin tosi monta uutta vesiliukumäkeä, niin mä en malta ottaa, kokeillaan nyt kaikkia. En ole ollut tossa niin pitkään aikaa, mutta toi oli ihan superhauska. Ja me vahingossa jäätiin jumiin hetkeksi alaspäin, mutta se oli tosi hauska. Me ollaan nyt menossa viikinkilaivaan. Tää on ihan yksi mun lempilaiteista. Tää on tosi hauska. Mä oon tosi innoissaan taas mennä tähän uudestaan. Nyt on. Tämä on just. Tää on niin ihana. Kuka ei nähnyt mitään, paitsi kaikki, jotka katsoo videon. Mutta aina sanon äidille, että mä en osta mitään, mä katson, että mies päästää sinne kauppaan, koska mamma ei halua, että me ostaa mitään muka krääsää, vaikka kaikki täällä on niin hienoa. Niin kaikki täällä on hienoa, mutta kun meillä on niin paljon tavaraa, niin mä aina sanon, että me ei tarvita mitään, ei mennä kauppaan. Saanko mä niin, koska sit saattaa vahingossa ostaa jotain. Se on niin sipi. Mut kattoa voi. Täällä on ihania juttuja. Nyt mä yritän saada tän ihan eka hole in one. Mua vähän jännittää, mut mä uskon, että mä saan sen ainakin tämän. Hyvin meni! Jee! Nyt Iiriksen vuoro. Tällaisia juttuja. Apua, mikä ei niin näytä? Kuoppia. Ja mua pelottaa pikkusen.
Okei, nyt me tehdään storytime, että mitä tapahtui Iirikselle, kun se yritti saada pizzaa. Eli siis, tässä on nyt tää pizzaleikki, tämä haurukan palanen. Niin. Ja taustalla, että Puuhamaassa on tosi herkullisen näköisiä jep. pizzoja, niin ja moni haluaa niitä. Jep. Joten sitten, sä olit siellä tämän mukaan. Joo. Eli mä olin menossa ottaa pizzaa. Sitten siinä oli sellainen niinku, tyttö, joka niinku, otti sen viimeisen pizzan palan. Ja sen lautasella oli jo 8 pizzaa, jotain 8, suurin piirtein. Ja sitten mä en saanut pizzaa sen takia, että se otti sen niinku, viimeisen palan. Ja demonstroipa Sofia sun käsillä, että okay. miten menee. Iris, haluatko sä itse itseasiassa? Joo. Okei. Tälleen se periaatteessa meni. Lautanen ilman pizzaa. Oh no! Kyllä. Superhauska. Siis kun mä tulin tosta niinku pois tuohon veteen, niin musta tuntui heti, että mä lensin, kun mä menin sen veden päälle. Me käytiin nyt melkein joka ikinen näissä liukumäissä. Ja meidän lempari on tää sininen putkiliukumäki. Se on ihan paras. Mut elottava. Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!